kun oot suhteessa, niin ei oo luottoa. Menee vuosia ja spekuloidaan, et haluut muita, mitä vittua. Jos mietit tollasta edes ajatuksen tasolla, olisko parempi olla sinkkuna? Jos teillä on ongelmia, niiden eteen voi taistella ja mennä tarvittaessa. Parisuhdeterapia, aito rakkaus ei katoa, niin klisee, jos paha olla. Miksi pitää pettää, kun voi jättää, mut miksi puukottaa selkää ja heittää yhden kerran takia kaikki menemään, jos toinen ottaa sua kotona eikä oo vierellä. Miksi vahdattaa muita, hyppää toisen saappaisiin ja mieti, jos se teki sulle, niin veikkaa, et sustakaan ei olis kovin häviä. Nopeasti kaikki rakentama voi häviä.